me? Kuka on tullut? Pieni. Moi. Tui, tervetuloa. Oletko Suomessa vai missä olet? Asun Suomessa. No niin, okei. Okay. Joo, hyvä. Mikä on aihe tänään? Kuka tietää? Mikä teema tänään on? Voitko arvata? Tools ja... Kokous. Tools ja kokous. Koulutus. Ei koulutus. Kokous. Kokous. Joo. Ymmärrätkö sinä tämän sanan? Tui. Kokous. Palaveri. Onko? Joo. Mut hei. Minä en ymmärrä kyllä. Mitä nämä sanat tarkoittaa? Kokous, palaveri. Esimerkiksi okay. Minä keskustelen tuo kaverin kanssa. Kyllä. Mistä te keskustelette? Esimerkiksi projektista. Joo. Tai jostain projektista. Kyllä. Tai asian kanssa. Joo. Työasioista. Joo. Työasioista kyllä, tai ehkä projektista, jos on teillä joku projekti. Kyllä. Kokouspalaveri. Tarkoittaako ne samaa sinun mielestä, Erik? Kokouspalaveri. Ei. Vähän erilainen, koska kokous on virallinen ja palaveri on ehkä vähän jo epävirallinen. Okei, mutta mä haluaisin, okei kiitoksia, mutta haluaisin sanoa, että ne tarkoittaa samaa. Ne tarkoittaa samaa, eli sä voit sanoa, että mulla on kokous tänään tai mulla on palaveri tänään. Joo, ne tarkoittaa kyllä samaa. Joo, ja voi olla kyllä virallinen kokous tai sitten epämuodollinen kokous. Joo. Erik, mikä on ero? What is the difference? Mikä on ero niiden välillä, virallinen ja epämuodollinen? Okei, okay, virallinen. Virallinen eikä kokous. Okei, okay, siellä voi olla eikä sihteeri ja ja mikä se on puheenjohtaja. Joo, puheenjohtaja. Kyllä. Joo. Puheenjohtaja ja sihteeri. Kyllä. Ja siellä on myös pöytäkirja. Kyllä. Joo. Tosi hyvä. Erik, mistä sinä tiedät nämä kaikki? Oletko ollut joskus kokouksessa? Kyllä, mutta mulla on päivittäin eikä palaveri. No niin, semmoinen epämuodollinen kokous. Kyllä. Joo, kyllä. Joka päivä päivittäin pieni palaveri. Joo, töissä sulla on kyllä. Entä sitten Nara? Eri, kiitos. Nara? Joo. Oletko koskaan ollut kokouksessa tai palaverissa? Joo. Minä olin kokouskoulussa. Joo. Oletko sinä töissä koulussa? Ei, minun lapset kokous. Ai jaa, sitä sä tarkoitat. Okei, ei työpaikalla.
kauppaa koulussa. No niin, kyllä, kyllä, kyllä. Joo, no tänään me puhutaan niistä kokouksista, joita järjestetään työpaikoilla. Joo, työpaikalla. Missä sä olet töissä, Nara? Mä olen valokuvaaja. Okei, valokuvaaja, kyllä. Joo, onko sulla oma firma? Minun firma. Joo, siinä on, no niin, siinä on oma firma, oma yritys. Joo, oma firma, kyllä. Hyvä, okei. Onko teillä sinun firmassa tai teidän firmassa, sorry, onko teillä kokouksia? Joo, onko? Joskus. No niin, joskus, kyllä, kyllä. Eli sinä olet ollut. Minä sanon minun kaverin. Joo. Mitä tehdä, kyllä. Tekevät. Kyllä, kyllä. Joo. Mitä työtä te teette yhdessä ja jo työtehtävistä, työtehtävä, jo mitä työtä hän tekee? Työtehtävä. Kyllä. Joo, te puhutte työtehtävistä ja työasioista ja keskustelette. Joo. Kyllä. Joo. Kyllä. Kyllä, kiitos. Hyvä. Virallinen. Joo, Erik, oletpas oikeassa, kyllä. Eli on sihteeri, on puheenjohtaja, osallistujat, nämä kaikki työntekijät. Joo, ja tehdään asiakirjat, dokumentit, joskus paperidokumentit, kyllä. Ja epämuodollinen, vaikka joka päivä, joo, pieni palaveri, joo, ei, joka ei ole virallinen. Kiitos, kiitos, hyvä. Joo, entä sitten tämä sana, kuka haluaisi vähän sylviä? Haluatko vähän selittää tämän sanan? Muistio? Eiku tämä kokouskutsu. Kokouskutsu. Mm-hmm. Kyllä. Voisitko selittää sen? Mm-hmm. Luulen, että mun taso on A1. Okei. Okay. On vaikea. Ymmärrätkö sinä, mitä tarkoittaa kokous? Okay. Ymmärrän. Ja kutsu. Kutsu. Joo, ymmärrän. Okei, okay. On vaikea selittää. Joo. Joo, okei. Okay. No kuka auttaa nyt? Tui, haluatko sinä auttaa? Kokous, kutsu. Ensimmäiseksi haluaisin kastelella tuo kaverin kanssa. Sitten latea kokouskutsu hänellä. Joo, eli sinä olet pomo. Sinä olet pomo esimerkiksi, joo, ja sinä, mitä sinä teet? Haluan keskustella sinun kanssa. Kyllä, ja mitä sinä teet? Sitten lähteä. Se on tosi vaikea sana, pieni hetki. Kutsua, ota se. Joo. Kutsua. Kutsua, sana. Mitä sinä teet, sana? Mitä mä teen? Kutsua. Mä kutsun.
kutsun, jos esimerkiksi minä olen pomo, mä on pomo, mä kutsun keitä tai ketkä kaikki mä kutsun. Lähetä kutsun. Okei. Hannella. Joo. Hannelle. Kyllä. Joo. Yhdelle työntekijälle tai sitten kaikille työntekijöille. Joo. Mä lähetän kutsun, jos yksi vain kutsu, lähetän kutsun, yksi kutsu, yhden kutsun. Joo. Tai sitten kutsuja. Joo. Kutsuja. Lähetän kutsuja. Kenelle? Tai keille? Keille. Mitä keille? Joo, keille sä lähetät. Kenelle? Kenelle lähetät kutsun? Kuka saa kutsun? Tuu kaverin. No kyllä, joo. Joo. Eli sinä olet pomo. Pomo. Ymmärrätkö tämän sanan? Pomo. Joo. Boss. Joo. Lähetään kutsuja työntekijöille. Työntekijöille. Joo. Ehkä kaikille, ehkä ei kaikille. Joo. Ja kutsun. Eli kutsun heidät kokouksen. Joo. Mä kutsun heidät kokouksen tai palaverin kokouksen. No niin. Esimerkiksi minä saan, kun mä teen etätöitä, tietokoneella töitä, mä saan kutsun aina mun S-postin, sähköpostin. Kutsu tulee. Kyllä. No niin, kokouskutsu. Kuka ei ymmärrä nyt? Sylvia, Erik, Nara. Ymmärrätkö kaikki sen? Joo. Tänne on tulossa ihmisiä. Hetki pieni, vielä yksi. Ei mulla onnistu. No niin, okei. Okay. Esityslista. Osaatko selittää tämän, Erik? Esityslista. Tweet, kiitoksia. Se on kokouksessa. Joo, että kirjoitetaan lista. Joo, kokouksessa. Kokouksen aiheesta. Erik. Joo, sinä sanot, että kokouksessa, eli kokouksen aikana tämä lista kirjoitetaan. Oletko varma? Kirjataan. Milloin? Kirjataan kokouksen aiheita. Joo. Milloin se kirjoitetaan? Milloin? Joo. Milloin? Kokouksessa vai? Ehkä ennen, voi olla ehkä. Ennen. Kyllä, ennen. Ennen, kyllä, ennen. Ei kokouksen aikana, ei. Ennen, before, joo. Ennen, puhu Erik. Joo, ennen kokouksen. Ennen mitä? Ennen kokousta. Hyvä, kyllä. Ennen kokousta. Joo, ennen kokousta. Mitä tehdään ennen kokouksesta? Kokousta, sori, joku on tulossa taas tänne. No niin, joo. Mitä tehdään ennen kokousta? Kirjoitetaan. Joo. Kirjoitetaan. Kyllä. Kokouksen aiheita. Joo, eli tämä
esitys. Joo, te lista. Esityslista jo. Kaikki kokouksen aiheet jo. Hyvä, kyllä. Oletpas oikeassa taas. Joo, kirjoitetaan esityslista ennen kokousta. Joo, kaikki tulevan, koska se tulee, ei vielä, kohta se tulee. Joo, kaikki tulevan kokouksen aiheet. Joo, aihe, teema, mistä me puhutaan? Kyllä, kyllä. Jos se on tosi virallinen kokous, joo, kyllä se on ennen kokousta, mutta normaalisesti jo se voi olla ehkä 10 minuuttia. Kokouksen aikana, okei, okay, voi olla, joo, jos semmoinen epämuodollinen ja kiireellinen ehkä kokous, palaveri. Joo, kyllä. Yhdessä. Eikä se voi olla asiallista. Joo, voi olla se asiallista, kyllä. Joka tarkoittaa samaa esityslista, asiallista. Joo, ja voimme yhdessä kokouksen alussa. Joo, voimme yhdessä nopeasti kirjoittaa. Joo, mistä me puhutaan tänään? Numero 1, numero 2, numero 3. Kyllä. Kyllä. Joo. Kyllä. No niin, hyvä. Olen täysin samaa mieltä sun kanssa. Kiitos. Kiitos. Joo. Esityslista, asialista. Joo. Ne tarkoittaa samaa. Kyllä. Joo. No entä sitten tämä muistio, pöytäkirja? Kuka haluaisi nyt puhua? Osaatko sä selittää nämä sanat? Joo, muistio. Kiitos. Kun en halua unohtaa asioita, kirjoitan jotain ylös. Kyllä. Joo. Entä pöytäkirja? On sama. Hyvä. Joo, sama asia, mutta on kokouksen jälkeen. Siis pöytäkirja, joo. Milloin? Jos on virallinen kokous vai virallinen, kyllä. Joo, pöytäkirja, virallinen kokous. Muistio on epämuodollinen. Kyllä, hyvä. Muistio, joo, jos on epämuodollinen kokous, palaveri. Siis, mitä, sanotko uudestaan, mitä ja kuka kirjoittaa ja mitä kirjoittaa, Sylvia? Sanotko uudestaan? Joo, kuka ja mitä kirjoittaa? Minä. Joo. Okay, vaikka sinä kirjoitat työntekijä, tämän firman työntekijä, joo. Miksi sinä kirjoitat? Miksi? Joo. Koska olen ja vanha ja unohdan asioita. Joo, kyllä. Elikkä muistiin panoja, eli kun sinä kirjoitat, koska haluat muistaa, se on muistiinpano. Joo, okay. Muistiinpanoja kirjoitetaan. Joo, mihin? Muistio? Muistio, mihin? En tiedä. Joo, sana muistio, tämä, niin kuin museo esimerkiksi, mihin sinä menet? Museoon. Joo. Muistio, mihin sinä kirjoitat? Kirjaan. Okei. Okay. Apua? Kuka auttaa nyt? Nara, Erik? Kuka? Mihin? Minä kirjoitan. Paperi. Ei, tämä sana. Kato, muistio.
Muistio, mihin minä kirjoitan? Muistion. Paperille kyllä. Yes, kiitos. Mikä sun nimi on? Minun nimi on Keisa. Keisa? Kyllä. Joo, tervetuloa. Kyllä. Hyvä. Yes, muistiinpanoja kirjoitetaan muistioon. Mihin muistioon? Paperille kyllä. Joo. Tai sitten, jos on tietokone, mihin sä kirjoitat? Jos on tietokone, verkossa, internetissä, palaveri. Ehkä ei paperille. Mihin sitten? Tiedostoon. Tosi hyvä, kiitos. Yes. Joo, esimerkiksi. Joo, toi voi tehdä sitten PDF-tiedosto siitä tai joo, tiedosto. Kyllä, tiedoston. Yes. No niin. Keisa. Keisa? Yes. Joo. Oletko ollut koskaan palaverissa? Oletko? On. Joo. Okei. Okay. Missä sä oot töissä? Saanko kysyä? Joo. Minun työpaikka on VTT:ssä. Okei, joku yritys. Yritys. Suomalainen yritys vai? Kyllä, joo. On suomalainen, kyllä. Onko teillä usein kokoukset, palavereja? Onko usein sun työpaikalla? Usein? Joo. Kyllä. Yksi vai kaksi kertaa päivässä? Joo. Aha, päivässä. No niin. Yksi tai kaksi kertaa päivässä. No niin. Joo. Ja sitten toi pöytäkirja, siis se on sama, mutta jos on virallinen kokous, joo, tehdä pöytäkirja, eli kirjoitetaan kaikki tärkeät asiat, päätökset. Ymmärrättekö tämän sanan? Päätös. Kuka ei ymmärrä? Ehkä mä osaan englanniksi sitten sanoa tai ehkä osaan selittää suomeksi. Kuka ei ymmärrä tätä sanaa päätös? Onko ok? Ymmärrän. Joo. No niin, Erik, Nara, päätös. Joo. Joo, kaikki. No niin, kaikki ymmärtää. Tosi hyvä. Joo. Eli kaikki päätökset, joo, ja kaikki menee siihen pöytäkirjaan, joo, tai sitten muistioon. No niin, hyvä. Kiitoksia. Ja nyt seuraava tehtävä. Hetki pieni. No niin, nyt. Taas vähän hidas netti. Joo, mitä sä sanot? Mitä sä puhut, mitä sä sanot kokouksessa tai palaverissa? Joo, eli esimerkiksi tilanne yksi. Lue se ja puhu. Mitä sä sanot? Kuka haluaa ottaa tämän ensimmäisen tämän? Mitä sä puhut? Mitä sä sanot? Erik? Joo, no niin. Ehkä mä odotan, että mun puheenvuoro. Okei, odotat. Joo, ja mitä sitten sinulla on sanottavaa? Haluat puhua? Joo, sitten mikä mä ilmoitan, puheenjohtaja? Puheenjohtajalle. Puheenjohtajalle. Joo. Ja mä haluan puhua. Joo, nyt olen puheenjohtaja.
Sinä olet kokouksessa. Mitä sanot minulle? Puhu. Koska sinulla on sanottava. Joo, mä haluaisin anteeksi. Sanoa. Anteeksi. Okei, anteeksi. Joo, mä haluaisin puhua. Joo, okei. Anteeksi, mä haluaisin puhua. Joo, tästä asiasta. No joo, sopii ihan hyvin. Anteeksi, mä haluaisin. Onko se jos on palaveri, miksi ei? Kyllä, käytät puhekieltä, miksi ei? Anteeksi, mä haluaisin puhua tästä asiasta. Kyllä, okei. Jos minä kirjoitan nyt sinulle tämän sanan puheen vuoro, käytä nyt tätä sanaa. Mitä voit sanoa, mitä voit kysyä? Puheen vuoro. Nyt on minun puheenvuoro. Ei, on vähän epäkohteliasta. Okay. Joo. Vähän epäkohteliasta, yeah. Että anteeksi, saisinko? Okei. Yes, okay. Saisinko? Joo, saisinko? Minkä? Minkä? Yeah. Okei, okay. Saisinko puhua? Yeah. Ei, kato, puheenvuoro, sinun sana, tämä. Okay. Joo, minkä? Saisinko? Minkä? Saisinko puheenvuoron? Hyvä. Yes, kiitoksia. Kyllä. Anteeksi. Saisinko puheenvuoron? Joo, se on tosi kohtelias, tosi hyvä kysymys, kun sinulla on sanottava. Joo. Saisinko puheenvuoron? Vuoro. Is it turn in English? Maybe. Joo, saisinko puheenvuoron? Kiitos. Keisa, numero 2. Anteeksi, mä haluaisin kysyä. Kyllä. Joo, haluaisin joskus, kun kirjoitan nopeasti ja kirjoitan väärin ja sitten... En jaksa sitten katsoa omia videoita. Haluaisin kysyä. Joo, anteeksi. Haluaisin kysyä. Puhu lisää. Okei, tämä on hyvä. Vielä. Keisa? Joo. Haluaisin kysyä, okei. Tai... Saisinko kysyä? Hyvä. Joo. Saisinko kysyä nyt? Joo. Saisinko kysyä nyt? Kyllä. Joo. Kohteliasta on hyvä kysymys ja on helppo. Ei ole vaikea. On helppo kysymys. Yes. Kiitos. 3. Kuka ottaa? Ehkä Tui? Haluatko? Numero 3. Kiitos. Mulla on uusi asiakaskäsittely. Joo. Eli sinulla on joku uusi juttu, uusi asia, uusi idea ja haluat ehdottaa sitä, että sä haluat, että siitä nyt keskustellaan, siitä nyt puhutaan, sinä haluat. Joo, mitä sanot? On uusi idea. Haluaisin ehdottaa. Joo, haluaisin ehdottaa. Tässä kokouksessa. Joo, haluaisin ehdottaa nyt sitä ja jatkat. Joo,
nyt sitä. Minulla on mikä minulla on uusi mielenkiintoinen idea. Joo. Hei, nyt sinulle tämä sana aloite. Aloite. Mitä se tarkoittaa ja miten sinä voit käyttää tätä sanaa? Aloite. Aloite. Mitä aloite? Okei. Selitän. Kuka tietää? Ehkä Erik tietää. Nara, Sylviä tai Keisa. Aloite. Aloite kokouksessa. Ei? Eikä haluan ehdottaa jotain. Kyllä. Erik. Se on aloite. Erik, mistä sinä tiedät kaikki? On oikein. Hyvä. Joo. Hyvä. Arvaa Suomi huvissa jo meillä on jo. Haluan tehdä aloitteen. Sinä voit sanoa Erik, Nara, Sylveä, Tui, kaikki Keisa kokouksessa. Hei, mä haluan tehdä aloitteen. Eli sinä haluat ehdottaa jotakin uutta asiaa käsittelyyn. Mm-hmm. Se tarkoittaa samaa, Sylveä. Joo, hei. Anteeksi, haluan tehdä aloitteen. Eli joo, sinulla ymmärrän. On uusi asia, mielenkiintoinen. Joo, ja sinä haluat nyt puhua siitä. Sylviä ymmärtää. Ymmärrän. Joo. Joo. Kiitos. Kyllä. Keisa? Keisa? Joo, ymmärrän. Nara? Vähän. Okei. Okay. Englanniksi, how we can help Nara, ehdottaa what to do, Erik, apua, Sylvia. Suggest. Okay. Joo, ehdottaa. When you want to suggest some new thing käsittelyyn. To discuss, Nara. Like you want discuss. Do you speak English, Nara? Yes. Yes, okay. So ehdottaa to suggest and this one means the same. Haluan tehdä aloitteen. Eli, no niin, okei. Okay. Sorry for my English. numero 4. Nara, ota se. Haluat kertoa omasta ideasi. Joo. Kun minulla olla hyvä idea, kyllä. Ja kerton kaverin kanssa. Joo. Ei, nyt kokouksessa. Nyt. Mitä sinä puhut kokouksessa? You want to tell to everybody now about your idea and what will you say to everyone? Anteeksi, tai mitä sä sanot? Anteeksi, minulla on hyvä idea. Joo. Ja minun haluan kertoon. Kyllä, kertoon. Teille. Kyllä, kertoa teille siitä. Siitä. Joo, ideasta. Siitä. Kyllä. Siitä ideasta. Joo. Or you say, I want to suggest. Haben Sie gut? Idea, kertoa idea. Kyllä. Vai alo? Haluan ehdottaa esimerkiksi. Haluan nyt kaikille ehdottaa. Joo. Haluaisen ehdottaa joo, että ja sitten
sinun, joo, sitten se jatkuu sinun lause. Joo, haluaisin ehdottaa, että kyllä. Joo, kiitoksia, tosi hyvä. Ja sitten, kun haluat, Geisa, haluat hylätä naran ehdotuksen. Eli naran ehdotus ei ole hyvä. Hylätä ei. Mitä sinä sanot, Geisa, palaverissa? Mitä sanot? Joo, koska sä et tykkää tästä. Niin, kyllä, joo. Anteeksi, sinun... Minä en tykkää sinun idea. Joo, eli sanot suoraan. Kyllä. Sanot suoraan, että anteeksi, en tykkää tästä. Ehkä ei sinun ideasta. En tykkää tästä ideasta, koska... Kyllä. Joo, ja sinä perustelet, sinä kerrot miksi. Kyllä. Miksi et tykkää, miksi idea on huono. Joo, okei. Okay. No en ole varma, onko se hyvä asia. Ehkä on vähän epäkohteliasta sitten. Onko Erik, Tui, idea, mitä sanot, jos haluat hylätä naran ehdotuksen? Mutta voi sanoa esimerkiksi, että mä olen eri mieltä, minun mielestäni, ja se ei ole tosi hyvä idea. Joo, olen eri mieltä. Mistä? Eri mieltä. Mistä? Tästä. Okay, tuosta. Tai tästä asiasta. Okei, okay, tästä. Joo, okei, okay, tästä. Okei, okay, tästä asiasta. Joo. Ja sitten sä kerrot oman mun mielestäni. Mielipiteen. Joo. Joo, kyllä. Joo. Mun mielestä, minun mielestä ja jatkat. Minun mielestä. Joo. Tai tämä ehdotus, sinä voit sanoa, että minun mielestä tämä ehdotus ei ole hyvä, koska. Okei? Okay? Geisa, Erik, Nara? Joo. Joo? Joo. Tui, Sylvia? Eli, joo. Joo, anteeksi. Tämä ehdotus minun mielestä ei ole hyvä. Mä kirjoitan, että joo. Tämä ehdotus ei ole hyvä minusta. Joo. Minun mielestä ja koska ja selität miksi. Kyllä. En tykkää tästä ideasta. Joo. 7. Kuka? Sylvia, haluatko sinä kokeilla? Joo. Haluat informoida muita jotakin asiasta, eli haluat jakaa tietoa. Joo. Jakaa to share. Information. Mm-hmm. Joo, mm-hmm. Informoida. Okei. Okay. Mitä sano? Anteeksi, saisinko puheenvuoron? Kyllä. Saisin. Mutta luulen, että mulla on hyvä idea. Olin ajattelut paljon. Joo. Ja tämä on mun idea, mutta kato, sinulla on infoa, informaatiota nyt. Mm-hmm. Ehkä ei idea, mutta sä haluat nyt jakaa infoa, informaatiota. Mitä sanot? Informoin. Okei, okay, haluan informoida. Joo, joo, voit sanoa, että minä haluaisin informoida. Mm-hmm. Joo, miksi ei informoida teitä? Joo. Mm-hmm. Teitä siitä, että
siitä ja jatkat. Joo, mistä? Joo, teitä siitä, että... About what? Mm-hmm. Joo, siitä, että ja se jatkuu sinun ajatus tai sinun lause jatko. Kyllä. Joo, info asia. Esimerkiksi kato tämä sana info asia. Info asia. Joo, käytä tätä sanaa. Try to use it now. Info asia. Okei, okay, apua. Ehkä joku. Ehkä joku. Sylvia, puhu vaan. Että mulla on infoasioita. En ymmärrä. Joo, se asia. Asia, think ja information. Joo, eli kyllä sä voit sanoa vaikka että sitten vielä sellainen infoasia. Eli sä voit kokouksessa sanoa, että kato, sitten vielä sellainen infoasia. Joo, ja puhut. Mikä asia? Mistä sinä haluat informoida? Okei. Ja luulen, tämä on vaikea minulle. Vaikea, okei. Okay. Joo. Mutta ymmärrät. Ymmärrätkö? Joo, ymmärrän. Kyllä. Se on nyt sinulle tärkein asia, että sä ymmärrät, kun joku muu puhuu. Okei, okay. Ja yritä. Puhuminen on vaikea minulle. Mutta sä puhut ihan hyvin mun mielestä, että sanat, kokous, esitys, lista tai joku pöytäkirja. Mm-hmm. Joo, sanasto on vaikea ehkä. Joo, tämä sanasto. Kyllä, mutta kiitos. Pärjäät tosi hyvin. Joo, kiitos. Sinulla menee tosi hyvin. Älä stressaa siitä. Okay. No niin, kiitos. Kiitos. Hei, ja tänään siinä kaikki, että meillä on mennyt tähän noin 45 minuuttia. Paljon kiitoksia. Aika pitkä video sitten YouTubessa. Pitkä video. Kiitoksia. Nara, kiitos. Sylvia, Erik, Twi, Keisa, kaikki. Kiitos. Joo. Kiitos. Kiitos. Joo, nähdään. Kiitos. Nähdään ensi viikolla. Kiitos. Moikka. Hei. Moi.